Tervetuloa taas Israelin Vuoret-sarjan pariin. Tässä ohjelmasarjassa teemme yhteisiä rukousmatkoja, joiden aiheet liittyvät Samarian riemuvuoteen ja Israelin pohjoisten heimojen eli Efraimin paluuseen. Johda sinä, Jeesus, meitä tänäänkin rukousmatkallamme. Samariassa on nyt parhaillaan menossa ensimmäinen riemuvuosi sitten näiden Israelin pohjoisten heimojen karkotuksen. Riemuvuosi tarkoittaa Raamatussa israelilaisten paluuta perintömaille ja Jesajan kirjan riemuvuosiprofetian mukaan paluu perintömaille alkaa sisäisestä paranemisesta. Tämän Jesajan kirjan riemuvuoden lupauksen mukaan olemme rukoilleet sitä, että Jeesus vapauttaa vangitut ja parantaa särkyneet sydämet. Tällä kertaa rukoilemme Jumalan kansan suhteiden eheytymisen puolesta. Menemme tällä kertaa rukoilemaan Karissimin vuorelle, jonka juurella Juudan ja Efraimin välinen suhde rikkoutui liki 3000 vuotta sitten. Jutellaan matkalla tarkemmin, mistä tässä oikein on kysymys. Israelin kansa jakaantui kahtia 40 vuotta kuningas Daavidin ajan jälkeen. Israelin 10 pohjoista heimoa Raamattu usein kutsuu Efraimiksi ja 2 eteläistä heimoa Juudaksi. Raamattu lupaa, että Juuda ja Efraim vielä palaavat yhteen. Ja kun Raamattu puhuu Juudan ja Efraimin paluusta yhteen, se puhuu aina myös Daavidin kuninkuuden paluusta. Esimerkiksi Hesekiel kirjoittaa: palvelijani Daavid on heidän kuninkaansa, ja heillä kaikilla on yksi paimen. Israelin 12 heimon paluuseen uudelleen yhteen liittyy siis paluu Daavidin kuninkuuden alle. Kertoisitko, Mia, missä nyt olemme? Lähdimme ajamaan tutusta Tapua Junctionin risteyksestä pohjoista kohti. Olemme nyt saapumassa Huovaran kylään. Mitä erityistä Daavidin kuninkuudessa sitten oli? Daavid oli Jumalan mielenmukainen mies. Hän oli Jumalalle poika, jolle Jumala oli antanut pyhän hengen. Daavid siirsi Jumalan palveluksen Mooseksen telttamajasta uuteen ylistystelttaan, joka oli keskellä Jerusalemia. Jerusalemin ensimmäinen temppeli oli Daavidin suunnittelema, ja Daavidin poika rakensi sen. Vaikka Daavidin kuningaskunta hajosi pian Daavidin ajan jälkeen, Jumala on luvannut pystyttää sen jälleen. Sinä päivänä minä pystytän jälleen Daavidin sortuneen majan. Minä muuraan umpeen sen halkeamat, nostan entiselleen sen luhistumat ja rakennan sen sellaiseksi kuin se oli muinaisina päivinä. Daavidin aika kaikkien Israelin 12 heimon kuninkaana oli nimittäin esikuva siitä kuningaskunnasta, jonka Daavidin poika Jeesus perustaa, kun hän palaa maan päälle kuninkaana. Kertoisitko, Mia, missä nyt olemme? Käännymme tästä ympyrästä vasemmalle ja lähdemme kiipeämään Garissimin vuorelle. Israelin kansa hajosi siis juuri siihen, että Efraim hylkäsi Daavidin suvun kuninkuuden. Mutta myöskään Juudalla juutalaisilla ei ole kuningasta. Mitä Juudalle sitten tapahtui? Kun pakkosiirtolaisuudesta palanneet juutalaiset rakensivat uudestaan Jerusalemin temppelin, sen perustamisvaiheessa vielä ylistettiin Daavidin antamassa järjestyksessä, mutta kirjanoppinut Esran vaikutuksesta huomio siirtyi pian Mooseksen lakiin. Toisen temppelin aikana Juudalla juutalaisilla ei myöskään ollut Daavidin sukuista kuningasta. Kuninkuus on nimittäin luvattu Daavidin pojalle, eikä Mooseksen perustalle synny kuningaskuntaa. Jeesuksen aikana osa juutalaisista odotti heille kuningaskunnan palauttavaa Daavidin poikaa, ja esimerkiksi Matteuksen evankeliumi kertoo kansan pohdinnoista näin. Sitten Jeesuksen luo tuotiin riivattu mies, joka oli sokea ja mykkä. Jeesus paransi hänet niin, että mies puhui ja näki.
Koko kansan joukko hämmästyi ja sanoi, voisiko tämä olla Daavidin poika? Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Nyt ajamme tämän samarialaisten asuttaman kylän läpi. Ottivatko juutalaiset sitten Jeesuksen vastaan Daavidin poikana? Kun Jeesus oli herättänyt Lasaruksen kuolleista, kansa juhli jo häntä Daavidin poikana ja Israelin kuningaskunnan palauttajana. Siunattu olkoon isämme Daavidin valtakunta, joka tulee. Hoosianna korkeuksissa. Juutalaisten uskonnollinen eliitti kuitenkin vastusti Jeesusta ja perusteli sen nimenomaan Mooseksella. Moosekseen perustuva toisen temppelin juutalaisuus ei kyennyt tunnistamaan Daavidin poikaa, kun hän saapui, eikä koskaan toivottanut Jeesusta tervetulleeksi. Mutta kun ylipapit ja kirjanoppineet näkivät ihmeet, joita Jeesus teki, ja lapset, jotka huusivat temppelissä Hoosianna Daavidin pojalle, he suuttuivat. Edelleen nykyään juutalaisuus on kiinni Mooseksessa eikä Daavidissa, ja siksi sen on ollut edelleen vaikea tunnistaa Daavidin poikaa, Messias Jeesusta, josta enkeli Gabriel puhui näin. Hän on oleva suuri. Häntä kutsutaan korkeimman pojaksi. Ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen. Hän hallitsee kuninkaana Jaakobin sukua ikuisesti, eikä hänen valtakunnallaan ole loppua. Jätetään auto tällä kertaa tähän. Kävellään tästä vielä muutama askel tuohon näköalapaikalle. Nyt olemme perillä täällä tämänkertaisessa rukouspaikassamme. Kertoisitko Jyrki, mikä paikka tämä oikein on? Olemme täällä Karissimin vuoren näköalapaikalla, josta näkyy vanhan Sikemin kaupungin rauniot. Juuri täällä Sikemissä Israelin 10 pohjoista heimoa siis hylkäsi Daavidin suvun kuninkuuden ja Israelin kansa hajosi kahtia. Raamattu kuitenkin lupaa, että Israelin kansa vielä palaa yhteen. Jumala antoi vahvan kuvan tästä Juudan ja Efraimin yhdeksi tulemisesta profeetta Hesekielin kautta. Jumala käski Hesekieliä ottamaan kaksi sauvaa, joista toinen edusti Juudaa ja toinen Efraimia, ja laittamaan ne lähelle toisiaan niin, että niistä tuli kuin yksi sauva. Kun ihmiset sitten kysyivät, mitä se tarkoittaa, Herra vastasi Hesekielin kautta näin. Katso, minä otan Efraimin kädessä olevan Joosefin ja häneen liittyneiden Israelin heimojen sauvan ja asetan sen yhteen Juudan sauvan kanssa. Minä teen niistä yhden sauvan ja niistä tulee kädessäni yhtenäinen. Olemme täällä rukoilemassa Jumalan kansan yhdeksi tulemisen puolesta, sillä Hesekielin kautta Jumala jatkaa lupaamalla, että tämä yhdeksi tuleminen tapahtuu täällä vuorilla. Minä teen heistä yhden kansan siinä maassa, Israelin vuorilla, ja yksi kuningas hallitsee heitä kaikkia. Silloin he eivät enää ole kahtena kansana, eivätkä enää jakaannu kahdeksi valtakunnaksi. Juuda ja Efraim yhdistyvät yhdeksi kansaksi yhden kuninkaan, eli Jeesuksen kuninkuuden alle. Niistä tulee yhtenäinen hänen kädessään, sillä hänen lävistetty kätensä on ainoa, joka pystyy ne yhdistämään. Jesaja kirjoittaa hänen haavoistaan näin. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Juudan ja Efraimin yhteen tulemisen perusta on Jeesuksen vereen perustuva uusi liitto. Jeesus itse puhui tästä uudesta liitosta näin.
Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän edestänne. Jo puhuessaan Jeremian kautta ensimmäistä kertaa tästä uudesta liitosta, Jumala sanoi näin. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa kuin se, jonka tein heidän isiensä kanssa silloin, kun tartuin heidän käteensä viedäkseni heidät pois Egyptin maasta. Sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Mutta se liitto, jonka minä teen Israelin huoneen kanssa tulevina päivinä, sanoo Herra, on tällainen. Minä panen opetukseni heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämeensä. Niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Uuden liiton kautta eheytyy siis ensin suhde Jumalan kanssa. Kun suhde Isän Jumalan kanssa on kohdallaan, eheytyy myös Juudan ja Efraimin keskinäinen suhde. Jumala puhui tämän lupauksen uudesta liitosta Juudan ja Efraimin kanssa jo noin 100 vuotta Efraimin karkotuksen jälkeen. Hebrealaiskirja viittaa tähän lupaukseen näin. Kun hän sanoo uuden, hän on julistanut ensimmäisen liiton vanhentuneeksi. Mutta mikä vanhenee ja on aikansa elänyt, on lähellä häviämistään. Jeesus sitten asetti voimaan tämän uuden liiton, ja Mooseksen kanssa tehdyn vanhan liiton voimassaolo lakkasi kokonaan. Myös Efraimin paluu on mahdollinen ainoastaan tämän uuden liiton kautta. Jaksossa 22 puhuimme jo siitä, kuinka Jumala lähetti Efraimin pois kuin uskottoman vaimon, ja kuinka Mooseksen laki kieltää ottamassa tällaista vaimoa takaisin. Jos Efraim haluaa noudattaa Mooseksen lakia, se ei siis voi palata takaisin, sillä laki itse kieltää sen paluun. Efraimin paluu ja Mooseksen lain noudattaminen ovat siis toisensa poissulkevat vaihtoehdot. Efraimin ainoa mahdollisuus on siis palata uudessa liitossa laille kuolleena. Rukoillaan nyt uuden liiton kautta tapahtuvan Jumalan kansan yhdeksi tulemisen puolesta. Kiitos Jeesus siitä, että sinä teet yhdeksi Israelin kansan. Kiitos siitä, että sinä olet se kuningas, joka yhdistää Israelin heimot takaisin yhteen. Kiitos uudesta liitosta, jonka olet tehnyt sekä Juudan heimon että Israelin heimon kanssa. Kiitos Jeesus sinun rististäsi. Kiitos, että sinun haavojesi kautta tulee parantuminen niin oman sydämeni haavoihin kuin myös sinun kansasi haavoihin. Anna Efraimin astua isän parantavaan armoon niin, että Juudakin voi sen kautta oppia tuntemaan isän rakkauden. Kiitos Jeesus, että sinun haavoissasi paranee kaikki, mikä on estänyt Efraimia tulemasta isän luo ja yhdeksi veljen kanssa. Anna myös minun parantua sinun haavojesi kautta niin, että minä voin tulla yhdeksi muiden kanssa sinun tarkoittamallasi tavalla. Isä, vapauta Efraim astumaan Daavidin pojan kuningaskunnan koko rikkauteen. Anna Efraimin tulla tuntemaan koko se uuden liiton vapaus, jonka olet sille tarkoittanut. Kuten jo matkalla luimme, kuningas Daavidin maja, jossa kaikki Israelin heimot ovat yhdessä, nousee siis uudestaan. Nämä Israelin heimot yhdistää yksi kuningas, joka on Daavidin poika Jeesus. Apostolien teot siteeraa tätä Aamoksen kirjan lupausta näin. Sen jälkeen minä palaan ja rakennan jälleen Daavidin sortuneen majan. Raunioista minä sen rakennan jälleen ja pystytän sen uudelleen, että jäljelle jääneet ihmiset etsisivät Herraa,
myös kaikki pakanat, jotka on otettu minun nimiini. Näin sanoo Herra, joka tekee kaiken tämän, mikä on ollut tunnettua ikiajoista asti. Jumala ei ole yhdistämässä Jeesuksen kuninkuuden alle, siis vain Juudaa ja Efraimia, vaan kaikki kansat. Jo Jesaja profeetoi siitä näin. Näin sanoo Herra. Liian vähän on sinulle, että olet palvelijani, ja palautat ennalleen Jaakobin sukukunnat, ja tuot takaisin Israelin varjeltuneet. Minä asetan sinut valoksi pakanoille, ja niin minulta tulee pelastus maan ääriin asti. Myös Jumalan maailmanlaajan perheen yhteen tuleminen tapahtuu siis Daavidin pojan kuninkuuden, ei Mooseksen lain kautta. Lakia ei nimittäin alun perinkään annettu yhdistämään, vaan erottamaan. Kun Jumala toi Abrahamista kasvattamansa Israelin kansan pois Egyptistä, Jumala antoi kansalle lain, jonka yksi tarkoitus oli pitää se erillään muista kansoista. Se kuului Jumalan suunnitelmaan, jotta hänelle valmistuisi kansa, jonka keskelle Messias voisi syntyä. Messias ei olisi voinut syntyä suoraan jonkun Baabelin kapinassa Jumalalle selkänsä kääntäneen pakanakansan keskelle. Siksi Jumala kasvatti itselleen kansan ja antoi sille lain, jonka ohjeet kuvasivat Messiaan luonteen ja tehtävän. Se valmisti Israelin kansan tunnistamaan hänet ja uskomaan häneen. Paavali kirjoitti: ennen uskon tuloa meitä vartioitiin lain alaisuuteen suljettuina, kunnes usko ilmestyisi. Näin laista on tullut meille kasvattaja Kristukseen, että me tulisimme vanhurskaiksi uskosta. Mutta uskon tultua, emme enää ole kasvattajan alaisia. Messiaan tultua, tätä erottavaa lakia ei enää tarvittu, vaan hänessä maailmaan tullut pelastus levisi kaikille kansoille ilman lakia. Samalla tämä Israelin muista kansoista erottanut väliseinä purettiin. Paavali kirjoittaa Messiaasta näin. Hän on meidän rauhamme. Hän teki nuo molemmat ihmisryhmät yhdeksi ja purki niitä erottavan vihollisuuden muurin, kun hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lainsäädöksineen. Näin hän teki, jotta hän omassa itsessään loisi nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi ja niin tekisi rauhan, ja jotta hän yhdessä ruumiissa ristillä sovittaisi nuo molemmat Jumalan kanssa, ja niin omassa itsessään tekisi lopun vihollisuudesta. Avain Jumalan kansan yhdistymiseen on siis Jeesuksen risti. Ristillä on sovitettu kaikki rikkimenneet suhteet, niin Jumalan ja ihmisten, kuin Juudan, Efraimin sekä muidenkin kansojen ja ihan tavallisten ihmistenkin välillä. Paavali jatkaa. Hän tuli ja julisti rauhaa teille, jotka olitte kaukana, ja rauhaa niille, jotka olivat lähellä. Hänen kauttaan on meillä molemmilla pääsy yhdessä ja samassa hengessä Isän luo. Vain Jeesuksen risti ja hänen antamansa pyhä henki on siis se, joka yhdistää Jumalan kansan yhdeksi Jumalan perheeksi. Rukoillaan nyt, että koko Jumalan perhe tulee ehjäksi. Kiitos Isä, että Jeesuksen ristissä on täysi sovitus koko maailmalle, kaikkien ihmisten ja ihmisryhmien välille. Paranna lain ja kaikenlaisten sääntöjen tuoma jakautuneisuus perheessäsi. Pura kaikki erottavat väliseinät ja paranna konfliktien ja hylkäämisten tuomat haavat. Kiitos Jeesus, että niin kuin sinussa tulee ehjäksi Israelin kansa, sinussa tulee lopulta ehjäksi myös kaikki kansat ja niiden suhteet toisiinsa.
Kiitos sinun kuninkuudestasi, jonka alla eheytyy kaikki, mikä tässä maailmassa on mennyt rikki. Kiitos, Isä, että kaikissa sinun lapsissasi elää sama pyhä henki, joka tekee meidät yhdeksi perheeksi. Kiitos, että se on lapseuden henki, joka tuo meidät yhdessä, Isä, sinun luoksesi. Täytä myös Juuda ja Efraim sinun hengelläsi. Juuda, eli juutalaiset, ovat jo aloittaneet paluun maahansa, ja Israelin pohjoisten heimojen paluun aika on alkamassa. Täällä Samariassa on siis menossa ensimmäinen riemuvuosi sitten pohjoisten heimojen karkotuksen. Raamatussa riemuvuoteen kuuluu perintömaille paluun lisäksi paluu oman suvun luo. Raamattu kertoo siitä näin. Pyhittäkää 50. vuosi ja julistakaa maassa vapautus kaikille sen asukkaille. Olkoon se vuosi teille riemuvuosi. Jokainen teistä saa silloin palata perintömaalleen ja sukunsa luo. Jumalalla on syvä halu nähdä perheet ehjinä, myös hänen oma perheensä. Ykseys on nimittäin Jumalan olemuksen ydin. Raamatussa Jumala kuvataan israelilaisille näin. Kuule, Israel, Herra, meidän Jumalamme, Herra on yksi. Hebrean kielessä tämä sana yksi on ehad, ja se ei niinkään tarkoita lukumäärää, vaan laatua. Suomen kielessä on poikkeuksellisen hyvä sana kuvaamaan tätä ehad-sanaa, ja se on ehyt. Jumalan olemuksen ydin on monta yhdessä. Isä Jumala, hänen poikansa Messias Jeesus ja Pyhä Henki muodostavat yhdessä kokonaisuuden, joka on ehyt. Myös yhdessä olemisen luonne on suomen kielellä poikkeuksellisen helppo ymmärtää, sillä kaiken yhdessä olemisen kantasana on juuri yksi. Kun olemme yhdessä, olemme hänessä, joka on yksi. Myös Jumalan kansa on vasta yhdessä ehyt. Ja Jeesus puhuu tästä ykseydestä ennen ristiinnaulitsemistaan näin. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, minä olen antanut heille, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä ja sinä minussa. Jotta he olisivat täydellisesti yhtä ja maailma tietäisi, että sinä olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet rakastanut minua. Yhtä olemisen salaisuus on siis Isän Jumalan kirkkaus, jonka Jeesus on antanut omilleen. Jeesus puhui tästä kirkkaudesta juutalaisille seuraajilleen, ja Paavali sanoitti sen muille kansoille puhuessaan näin. Kristus teissä, kirkkauden toivo. Kaikki tässä maailmankaikkeudessa on syntynyt Messias Jeesuksen kautta ja tulee takaisin yhdeksi Messiassa. Paavali kirjoitti. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden siitä armotaloudesta, jonka hän oli suunnitellut ja nähnyt hyväksi toteuttaa aikojen täyttyessä. Hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaissa ja maan päällä. Tämä on nyt 7. matka, jolla rukoilemme Jesajan kirjan riemuvuosilupauksen mukaan sisäistä eheyttä Efraimille ja itsellemme. Rukoillaan nyt Efraimille ja meillekin tätä Jumalan kirkkautta ja sitä eheyttä, joka toteutuu vain yhdessä. Isä rakas, anna Efraimille ja minullekin syvä ilmestys siitä eheydestä, joka toteutuu ykseydessä. Tule ja kosketa hengelläsi niin, että yhteydestä vetäytymään tottunut Efraim ja minäkin alan haluta ja kaivata yhteyttä. Kiitos, Isä, että sinä korjaat rikki menneen yhteyden
niin Juudan ja Efraimin kohdalla kuin minunkin elämässäni. Kiitos, että eheys on sinun luonteen laatusi. Tule ja tee ehjäksi minun oma sydämeni, minun perheeni ja koko Jumalan kansa. Kiitos, Isä, siitä, että riemuvuosi on myös suvun luo palaamisen aikaa. Kiitos, että sinä tahdot ennalleen asettaa perheet ja suvut ja tehdä ne ehjiksi. Anna meidän tavoittaa, Isä, se riemu, joka sinulla on sinun perheesi eheytymisestä. Kiitos, Isä, siitä kirkkaudestasi, jonka Jeesuksen kautta olet meille lahjoittanut. Anna Efraimin ja minunkin astua syvälle sinun kirkkauteesi ja syvään yhteyteen sinun ja muiden omiesi kanssa. Jeesuksen nimessä, aamen. Tämä oli siis 7. ja samalla viimeinen matka, jolla rukoilimme sisäisen eheytymisen ja vapautumisen puolesta. Ensi kerralla siirrymme riemuvuoden rukouksissa seuraavaan teemaan, eli lupauksiin Israelin pohjoisten heimojen paluusta. Valmistellaan jo rukouksin tätä uuden vaiheen alkua. Näille rukousmatkoille voit osallistua myös tukemalla niitä taloudellisesti. Tuen voit antaa helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 euroa. Voit antaa lahjoituksesi myös pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.